Kalle Kauppi, Interin jäätävät otteet Veikkausliigassa jatkuivat sunnuntaina Lahdessa. 0-5 vierasvoitto. Miten näin ottelun kulku? Oli kyllä tosi tasapainoinen esitys meiltä. Mihin kohtaan me saatiin se ekapuolella se ensimmäinen maali, niin sitä rataa sit lähti menemään tosi hyvin ja ei missään kohtaa oikeastaan Lahti niinku päässyt peliin mukaan, voisi näin voisi sanoa. Sitten se vähän repesi tosi paljonkin, että 5-0 niin erittäin hyvä tulos. No itsellä vahva sisääntulo, minuutti kentällä ja maali. Miten kuvailet maalia? Kulmapotku taisi tulla vastustajalle. Mun tehtävänä oli siinä jäädä 16 rajalle ja pallo pomppasi siihen ja mä sitten vaan palautin sen sinne boksiin ja nyt tällä kertaa se kimpoili vastustajasta sisään. Mikäs sen hienompaa? Kaikki lasketaan. No, ottelut jatkuu jo keskiviikkona Pietarsaaressa. Miten joukkue valmistautuu siihen peliin? Otetaan vappu rauhassa ja treenataan huomenna ja tiistaina. Keskiviikko mennään taas. Ollaan varmasti valmiita kaatamaan jaro vieressä. Hyvä kilä! Kiitos.